Maltat kattoo, niin näet. These days the night shift cutie at the truck stop knows my name. Threw the candle in the midnight oil and lit up the honky-tonk highway. I see the sun come up, cause I ain't been to bed. Gonna have my... Poroja. Tervetuloa uuden jakson pariin. Syksy on saapunut. Mitä se Laksi-Petteri tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että mennään vähän perholla vähän haukea kojaamaan. Joo. Viime kerrasta on aika paljon aikaa, kun ollaan viimeksi yhdessä käyty. Käytiinkö me keväällä yhtään? Saatiin Oksanen nyt meikäläisen huudeille Jyväskylästä ja mennään vähän kattelee, onko se kala purulla tässä viikonloppuna. Mähän lähden hakemaan siis semmoista 120 tältä mereltä, että ei oo semmoista suuret toiveet. Joo, Jarille tarvis 10 saada, että se yhden karvanalta 10 on saanut ja nyt lähdetään sitä kasvattaa sitten. Kyllä. Se on nyt ainoa missio, että Jari nyt sais yhden kymppyräisen. Jotain vähän uuttakin on tossa, mutta katsotaan sitä rannassa lisää, palataan siellä. Niin, me ollaan usein kajakeilla oltu, mutta mä ostin itselleni synttärilahjaksi tommosen veneen. Niin en keksinyt parempaa kuin synttärilahjaa, niin ostin tämmösen 4,5 metrisen linderin ja tätä pitäisi tässä pikkusen tuunata, mutta tää on vähän niinku tän veneen tämmönen niinku neitsyt haukireissu, että vähän keulakonetta ja luotainta viritellyt kiinni ja en oo kertaakaan vielä perholla haukea tällä kalastellut, niin nyt mennään koittaa miten se toimii. Äijä osuu välikköön. Vähän meinas mennä sivulta laittomaksi, mutta sinne se meni. On sen verran kauan ollut osumatta välikköön, niin nyt se osuu. Noniin, mikäs meidän plääni on nyt, mitä me lähdetään tekemään? No sen verran tyyni, että koitetaan tää matalampi nyt ensin tästä heti aamusta. Ja kyllä tää puolessa tunnissa varmaan näyttää meille. Että tässä on sellaista 2 metrin 2,5 vettä, heitetään sitä kolmosupoilla ensin ja katsotaan mitä se siitä tarjoaa. Koitetaan etsiä joku ottipeli ja sit jos ei nakeera, niin vaihdetaan syvemmälle. Ja tässä päivän mittaan vähän haetaan paikkaa. Sitten mennään yhdessä kohtaa, niin mennään tuolla hyvä lahnapaikka, niin mennään luotailemaan lahnoja vähän ja Joo. semmoista. Tuli hommattua tää Lauransen HDS S-näyttö, niin ihan soiva peli, niin sillä löytää lahnat kyllä. Niin Kyllä. lahna ja vitaa lähinnä sillä haetaan. Olisiko se klassikko? Tässä olisi tämmönen läkkärä edes vähän Kokeillaan läpällä tämmöstä. Joo, saatiin testiin Superflyn perhoja. Joo, kattoo, no kiva homma kun saatiin. Ja itelläkin on ollut niin kauhean kiire, että ei oo ehtinyt yhtään sitasta. On mulla tässä nyt askelina näitä kaikkia omia vanhoja perhoja, mutta ne on tämmöisessä kunnossa täällä mytyssä, niin ihan kiva heittää vähän fressimmällä, kun ei oo kerennyt pyöräytellä. Mutta katsotaan miten ne pelittää. Joo, Pete lupas 3 metrin kalaa tänään. 3 metrin kalaa, joo. Ja toivottavasti jävelle 10. Noniin. Siinä on meidän tavoite. Let's go. Joo. Aika kirkas vesi on meinaa. Joo. Täälläkin. Kivasti näkee. Ykköseen kiinni. Onko sulla kala? Ottiko mulla kalaa vittu kiinni? Ihan hyvä. Mä en siis... Mitä ihmettä? Leijuu tonne pohjaan. Joo. Tää on yllättävän hyvä. Mä lappaan sisään. Mikä perho sulla on? Tää on yllättävän hyvä. Niin se on se mä joudun vaihtaa sen valkoisen. Ei tää oo 90 haukku. Joo.
Oli hyvä kun mä heitin ja tuli takku tohon siimaan. Kyllä, vähän vetoja. Yllättävän hyvin antaa. Joo. Joo, haluaisit sä haavin sinne? No, jos sä jaksat. En mä jaksa. Tää on selkeä ottiväri. Joo, niin näytti sulle. Ainakin kun noi tuolta heitettiin niin paljon, tai sit siellä ei vaan ollut kaloja, se on toinen. Aina kun rupee tuuleen, tonne on hieno tonne taakse vetää. Sit kun tulee 6, 7, 8 metriä, niin kiva heittää tuo perho tonne taakse, kun se ei mee. Jep. Sit sä vedät tyhjän päältä. Se tarvitsee ihan kerran heittää heti elämästä. Mitä? Hei! On se vittu seppää! Come on! Kato, heti kun vaihoi mustaa oranssiin, niin no, tää lähtee kyllä ihan tosta vaan kun nippasee irti. Avauskala. Hyvä. Number 5. Joo. Kertoo pieniä. Niin, vähän pientä on tässä. Tästä voi moni pikkupoikasta opin. Tehdään äijä semmonen opetusvideo. No mutta ei Jari Oksasen niin. semmoseen. Joo, pientä väliaikapäivitystä. Eka paikka ollaan tossa nyt heitetty läpi ja mitähän me siinä on oltu? Reilu tunti. 6-7 kalaa, pientä räpeltä ja muuten, mutta Yksi uisi. joo, 1 joku 90. Ja ehkä semmonen niinkö vähän päivän väriikin löydetty. Ihan hyvin perhot toimitti. Sitten lähdetään kattoo vähän syvempää vettä tuolta ja sille alueelle, mistä meillä on vähän oottojakin. Aikaisemmin esimerkiksi. Aikaisemmilla videoilla olet nähnyt, kun minä olen sieltä kairannut. Oliko 109 vai 108? 109. Niin. Lähdetään katsomaan. 225. Joo. Alkoi huikua. Kyllä se vikkas. Onneksi äiti pisti evästä matkaa. Ainakin vähän kun kävi tuossa katopuolessa. Vähän lettua siellä. Ai, jaksaa heittää. Veneen omistaja. Hyvin pelaa. Kyllä. Onko tämäkään zombi tuli tein? Ei se haittaa. Sä tarvitsit jotain, saatiin saatana vaisua päällä. No en tiedä. Mikäs meillä on tilanne nyt? Meidän kalaa kun me ollaan saatu. Ollaan me saatu enemmän. Ollaan vähän enemmän saatu joo, mutta valitettavan pientä. Nyt me lähdetään keskikokoa vähän kasvattaa. Mennään semmoiseen paikkaan tuohon vähän syvemmälle, mistä ei saa noita kurkkuja. Joo. On vähän hankala paikka, siinä aika paljon lahnaa pyörii. Että on välillä vähän semmosia, että Lainaatko sä sormeesi monessa kohtaa? Tosahan sulla. No jollain tuolla puukolla vähän sekoittaa. No mä en tiedä tarviiko sitä sekoittaa, kun mä pistin... No niin. Siinä se on sitten. Ajan sulla haukia teurasta. Joo. No niin. Kyllä, mutta mennään tuossa. No aika kova kalastuspaine. Kaikki tietää tämän paikan, ketä täällä päin kalastaa, heittää tätä. Niin katsotaan. Yksi vene meni hetki sitten tosta ja aika nopeasti meni ja ilmeisesti ei saanut mitään kun lähti vaihtamaan paikkaa, mutta ne ei tiennyt, että tää paikka tarvii vähän malttia ja sitten
ehkä pitää heittää tossa vähän ja vähän enemmän, että sitä kalan saa. Joo, tossa on siis... Tossa just takana on kohta, että jos jopa mä tiedän näitä paikkoja täältä näin, niin sitten aika moni varmaan tietää. Mä en kuitenkaan mikään niinkö... Täytyy olla hyvä paikka, kun säkin oot metrin saanut tästä. Niin. Yli metri se. Se oli kova päivä silloin. Mitäs mä... Metri 9. 8 senttisen ja sitten yksi iso irtos. Niin. No. Se oli kyllä... Ja kaikki siis ihan peräkkäiset heitot melkein. Se oli kyllä... Se oli ihan sairasta ja kajaakilla vielä. Huhhuh. Joo. Nyt koitetaan veneellä. Pitäis olla... Pitäis olla vielä isompia sillä. Niin, pitäis metri 30 senttisiä. Noniin, onko parempi? Räpeiltä. Miten se tuolta tommosen? Noin kaukaa. Tuntuu siis ihan pikkuselta, en tiedä äkkiseltä, mutta kun ei näistä aina tiedä. Niin. Ei se ihan niin pieni on mitä noi räpeilät, mutta kato kun menee sivuuttaa. Joo. Nyt tulee kohta. Mitä sieltä tulee? Mitä kai? Onhan se hyvä kala. Tommonen 80 senttiä. Joo. Aika tuolla kaukaa. Joo. On huonosti kiinni. Ei se haittaa alkaa irtoa. Otaks tässä joku puruhomma? Siihen se taas tommosen musta oranssiin töräytti. Aika luikero, tää on vähän Jari-mallinen. Joo. Kohta. Maltat vaan kattoo. Maltat kattoo, niin näet. Kyllä saatana aika keksiä yskänen koko mies. Joo. Onko se perho vielä kiinni? Häh? Onko se perho vielä kiissu jossain siinä? No nyt siitä tuli tosi paljon pienempi siitä perhosta. Mä miettinkö tässä noin luppukelloit. Joo. Voi olla vielä kiinni jossain. Ollaan kyllä hyvin aika kestävää kamaa, mutta kyllä toi otti pienen hitin. No kyllä joo. Se oli ihan täysin oma syy. Perkelee. Mitä haluat? En minä. Otetaanko vähän pieni lenkki tosta? Voidaan me kattoo missä on mitäkin. Voidaan mä ajaa keulakonnallakin pelkästään vaan tosta istutaan ja lähdetään. Vittu, nyt oli ehkä. Oliko? Joo. Lähti. Nyt Joo. Ei vittu. On vieläkin. Mitä vittua? On vieläkin. Vedä nyt Tulee liukua. kohti. Onko se hyvä? Eikö räpeältä näytti, mutta... Eikö se räpeä... Oliko se räpeällä? No en tiedä, vähän se. Laita keulis pois päältä. En mä sitä nyt. On tää vähän parempi. Häh? On tää vähän parempi. Vilkkuuko valo? Joo. Ja, katsotaan. On se vähän parempi hei. Täysin epäonnistunut vastari. Näytti jotenkin niin ravisteli, että ei Joo. ole aika hyvä. Onko keulis pois päältä? Ei. Ihan se pois päältä on, mutta... Saat sen siellä vähän. Ai ja vanha saatana kynäniska. Ui vittu, onhan se pois päältä. No ei oo. Laita pois päältä. No minkä sen takia? No ettei se oo Ei siimattua. se siellä päinkään oo. Kyllä sä nyt... GoPro sammu mulla. Tosi kiva. Kato. Kato vapaa. No niin, joo. nyt se sieltä pulpahtaa. Eikö se... Kato metri, nätti kala. Come on. On tää niinku... Nyt no, sä... lähellä metriä se. Joo. Ja se oli se perho taas. Kyllä nää vaan toimitti nää perhot. Niin, se kyllä se oli. Kyllä se oranssi, se oli 2 tapahtumaa tuli. Me vedetään, täytyy vetää tää pätkä uusiksi. Niin jo. Come on. Äijä sai. Äijä sai, kyllä. Ihan natiin. Tää on kyllä helvetin paksu. Tää ei oo kyllä yhtään sun näköinen kala tää. Eikö se... Mä oon koittanut päästä vähän noihin mittoihin. Niin tää oli 96-97 senttinen.
aika pienellä lurpulla, mutta löydettiin toi väri nyt. Joo, tää on toiminut kyllä Joo. koko päivä. Ei toiminut teilit, ei oikein isommat perät, vähän pienempiä, toi sävy löytyi vähän Jep. vaaleanoranssia. No nikkari. Lähti lujaa. Joo. Hieno. Hyvä. Enää 10 senttiä pidempi tossa. Kyllä. Ai vitsi, makea fiilis. Joo, hyvä. Kyllä me taas hakattiin pitkä pätkä ilman vedonvettoa. Sitten Jep. mä sain yhden, sä pistit samaa väriä ja sitten se oli siinä. Kyllä. Nyt kun tässä pitää vähän taukoa pidetään, niin voisitko ruokasuussa pikkusen kertoa, että mitäs tähän mennessä ja mikä meininki ja No, vähän koota päivää. en tiedä, onko tässä niin mitään kauheata kokoamista, kun ei me olla oikein saatu mitään kunnon kalaa. Puhun siis yli 13 kilon kaloista. Mutta ei sai yhden sentään vähän paremman. Se oli varmaan joku, mitä mä heittäisin, se ei ollut 96-7 senttiä pitkä, mutta varmaan 7 kilon kalaa. Vähän päälläkin oli niin paksu ja hyvässä kunnossa, mutta jos siitä nyt saataisiin samanlainen, samoihin raameihin vähän pidempi vielä. Eipä tää semmoista kappaleiden kalastamista nää on ollut, että enemmän sitä yhden ison kalan ottaa kuin 100 pientä. Että ollaan me tuossa saatu joku 15 varmaan kappaleitakin, mutta yllättävän pientä vielä. Katsotaan, ihan kivaa täällä on ja tosta vähän lämmintä paniinia ja sumppia siihen kylkiäisiksi ja sitten taas ruvetaan räimiin. Pari tuntia on vielä peliaikaa. Kyllä. Ollaan pitäisi tulla. Siinähän se on, kun mä sanoin, että sillä pitäisi tulla. Tää on vähän parempi. No ei tää nyt semmonen parempi oo, mutta semmonen joku 80. Justiinsa meinasin, että vaan ihan punamusta. Ei kannata. Ei sillä. Mä sanoin, että tällä heitolla tulla. Kyllä tää vähän niinku painetta antaa, mutta se jotenkin ihmeesti tohon pintaan tuli räpeältä. Katsotaan mikä sieltä tulee. Ei tää nyt. No 9. Kyllä. On ok kala. Joo. Joo. Nice. Hyvä tömäys vesi. Kato, siellä mennään jumpa. Ei siellä lätkähti. Nyt alkoi kultainen tunti vai? Joo. Ja siellä. Kato, on tää aika hyvin on aika hyvä luukussa. Tää on tämmönen 93, 92. Joo. Ei tarvi ottaa mitään vehkeitä. Siitä vois kuvaa ottaa. Nyt ois kyllä. Kato. Ootko jopa, että kalamakkina heittää? Mä sanon, että tällä heitolla tulee kala. On se tietty. Ei ollut tänään ekaa kertaa. Kato, oi. Ei kai viina vetoa. Eikö peinas? Meinaa. Läpeissä riittää pito. Terveesti Jari. Mut se on kyllä ihan hyvä, että ei riitä. Kato, kiva, sieltä tulee. Joo. Oletko sä nyt halunnut jotain haavia puosta? No, ei kai sellaista. Mä voin ottaa tuosta. Nice. Oi tonne. Se onko tehty toi? Joo. No. Hei rimpsis. Come on. Oho. Se on kalakeli. Kalakeli. Onko kalakeli vai mitä vetää? Äijä on innostuneen näköinen. Tässä on hauenkalastaja ekspertti sanoo, että onko nää -4 lumisade aamut, onko nää hyviä haukikelejä? These days the night shift cutie at the truck stop knows my name. Niin, viime viikonloppu lupasin Jävälle enkkakalaa ja ei saatu sitä. Oli jotenkin niin vaisua, että piti heti seuraavana viikonloppuna tulla uudestaan. Joo, äijähän lupasi siis
ensimmäisenä päivänä 3 metristä, sitten seuraavana päivänä piti saada 6 metristä, niin onko se nyt sitten 9? No, koitetaan saada nyt kalaa ensin. Kato tänne. Sanotaan, että ainakin paremmin on koko viimeksi, kun toinen heittää. Joo. Ihan hyvä. Hyvä startti äijälle. Punavalkoinen aika luukku. Vittu miten läheltä meni kun tuuli otti tuohon. Niin, meidän tosta ihan vierestä meni. Saa varovaisesti heittää. Nyt on kala. No ei mikään jätti, mutta se on semi. Kyllä se vähän keskeltä. Joo, aika siitä keskeltä. Joo. On se ihan semmonen semi. Tää on semmonen kuin mäkissä. Joo. Come on. Otti siellä isompaakin nörppyä. Niin otti. Sehän ei oo ehtinyt nyppää kun se löi. Niin siis joo, putoavaa. Niin, semmosen lepahtaa sinne Joo. alas. Kyllä. Onko jees? No jos sulla lähtee siitä niin. Oho. Joo. Ihan jeppis. Nyt vaan 40 senttiä. Mutta ihan siis hirveä ero on siinä paljon terhakkaampia ja löi hyvin. Ja Joo, kyllä tuo juttu. Meinaa kun vertaa viime kertaan kun kävi ihan varovaisia Joo. Ja semmosia, niin kyllä toi on tekemisen meininki. Oh. Onko? Hei, se on parempi. Eikö? Oliko? Hyvä. Ei tietenkään. Näytti vähän vavan niiailuista, että olisi voinut olla napsun parempi. Ota puhelimella video. Häh? Ota puhelimella video. Miksi? Saadaan laitettua video story. No, selvä. Huonoa suuntaan vaan tähän. Onko se semmonen? Kyllä näytti vähän paremmalta, mutta... Kyllä täällä painoa. Ei oo mikään iso intoa. Ui jumo. Ei mikään iso, mutta... Tommonen 890. Joo. Ei tarvii pitempi nuo väännöt laittaa vaan. Laitetaan story. Pitkästä aikaa tuli. Hyvät oli vedot tällä. Joo. Saatana aggressiivinen kaveri. Oli joo. Auto. Sielläkin vaan vetää. On tää niinku punamustaa. Joo. Hyvä. Hyvä vaihto. Näytän tästä perhon puolta aina. Otetaan kummalta puolta vaan. Kato, tää on tässä ihan ulkopuolella huulessa. Joo. No, missä se koukkunen on? No. Ei hyvä. Tää on päivän suuri. Kato, tässä on vähän vatassa tavaraa. Aurinko paistaa ja räntää sataa. Ja nyt ollaan ihan mielenkiintoisella paikalla. Katsotaan. Pitäis olla jumalauta haukikeli. Joo. Virtaavaa vettä tässä ja suunnataan ylöspäin. Mitähän me haetaan löytää? No, ei oo ihme, että tässä vähän hauki maitsettää välillä. Siinä on vähän lahnan paskaa. Katsotaan jos löytäis auki siitä kyljestä vai mitä. No niin paljon lahanaa, että nyt on jännä paikat. Että jos tässä saadaan, niin se on kyllä helvetin isosti. No niin.
Vittu kävi maihin. No ihan hyvä heitto. Tää on sellainen semi-ok. Liikkuuko? Kävikö tällä? On se tarkka rystyupottaja. Rystyrepperi. Joo. Se on pustua. Ja se kolmatta se ei antanut. Ei, katsotaan pitääkö se itse vaihtaa perho kohta. Se antoi vielä. Ei vittu. Onko kiloinen kala? Onko parempi? Ei tää varmaan parempi on, mutta... Joo, siis se oli se mullakin. Siis mä sanoin, että yllättävän paljon vetoa. Kato, menee tuolla niinku alhaalla. Joo. Tää siis mun mielestä ollut mikään iso. Kato nyt. Eihän se oo. 80, Joo. 80 pikku ruikku. Joo, mutta siis kovat vedot niillä on. Ove. Kyllä se luulisi tohon, mikä mullakin on tuo perho, niin siihenkin. Mä ei Sa- näyttänyt kelpaa. Totta puhutaan. Niin, no, mutta onko se sitten... Tässä saatana Green Tigeri, nyt se vihreä, mulla on sama, vittu, mulla on ihan sama pyrsty siinä se. Siis tämä. Se pyrsty on. Voiko se olla siitä saatana kiinni? En tiedä, mutta Outoa on. aina kumminkin tässä nyt näitä tapahtumia vähän. Who knows? Joo. Ei ihan luukkuun nyt kolmannella. Ai meni luukkuun. No meni kai saatana luukkuun, kato. Joo. Siellä se on. No se halusi. Kolmas se ahto nyt vittu. Nyt mä syön sen saatana. Ihan ok. Tuulee ainakin. Mä oon aina sanonut, että tuulta tarvitaan syksyllä, nyt sitä on ainakin. Näitä rakeita ei tarvisi näin paljon. Joutuu pistää tämmösen liinaan, kun muuten tulee 10 kiloa syötyä tätä raetta. Se on ihan semi kalakeli. Ihan paska heitto tuli. Se kova äijä vaan. Pystyy vaan juomaan ja Se oli, kalastelee. se oli taktinen upotus siihen. Niin. Siksi mä pyysin tuota kahvia, että voin ottaa jo etukäteen. Ja mä sen pystyn samalla juomaan. Joo. Mä oon katsonut, että tässä on 3,5 vettä, niin Kyllä. Joo. Äijällä on siinä kahvia. Ja meikäläinen suorittaa omia tehtäviä täällä. Pistettiin tosta Jarille vähän energiaa. Se viuhtoo. Mulla on myös aikaa grillata, koska mä vapaa meni poikki tonne Keulikseen. Mitä sä siihen sanot? se oli aika paha. Siinä vedossa on vähän situation. Mä katsoin, että äijä ei pääse ohjaimeen käsiksi, kun piti vapaa pitää siinä ja silleen niin koittaa selviytyä. Niin no se oli vähän vaikeeta, kun se oli tuolla taskussa ja piti samalla kaivaa sitä sieltä. Niin, kyllä, Niin. no se imaisee sen siiman niin nopeasti, ettei sinne oikein mitään ehtinyt. No ei. Mäkin mietin siitä, että mistä mä saan silleen virrat, mutta en mä ois kerennyt tonne sulakkeelle. Että Ei. silleen vähän hankala tilanne. Joli! No niin, Räpeiltäjä. näyttää rapeltavan vähän. Katsotaan oikein. Tää sanoit tämmönen taktinen kahvijuontikikka. Niin... Se on kyllä kova. Joo. No ei tää ihan räpeiltäjä oo. Se vaan seikkas siinä. Ei tää mikään jätti No oo. kyllä se on räpeltäjä. No, kalaa kuitenkin. Joo. Pystytkö stoppaa? Ei vi...